Moi, Ani. Mä oon kielin laukossa. Rainan kanssa kyllä on vihjy siellä. Mä en tee tätä. Mua pelottaa oikeesti ihan sikan pää. Mä tiedätte, kuinka typerää ja kiellettyä on tunkea kieli jäisen raudan päälle. No, tänään me tehdään just sitä. Ja tän jakson nimi voisi olla vaikka idiotismi. Ai okei. Äkki! Tuntuu niin pyhmältä! Au! Typerä olo jotenkin. Tää mä vaan niinku istun polvillaan ja tungen mun kieltä johonkin rautaan. Tuntuu kielessä sellainen kaunis suloinen sekoitus kipua ja niinku turtaa tunnetta. Mä en oikein tiedä mikä tää tunne on, mutta ihan kuin joku olisi leikannut multa kielen irti äsken. Ja jos te olette ikinä tällaisessa tilanteessa, jos teidän kieli on jostain syystä kiinni tällaisessa kylmässä rautatolpassa, niin älkää missään nimessä alkaa repimään sitä. Teidän pitää irrottaa se jollain lämpimällä aineella. Hei Ani, kun sä oot nyt kerran tehnyt tän, niin musta tuntuu, että tää meinaa sitä, että mun ei tarvitse tehdä tätä. Hetkinen, wow. Siis jos sä nyt skippaat tän, niin sä teet jonkun toisen mun valitseman jutun. No se on sillä selvä sitten. Ho. Tää poika ei tiedä mihin kuseen se just joutui. Kusi on aika vahvasena summerissa, mutta... Mä tuun kyllä hyvittää, että Anille jotenkin ja tuun tekemään jonkun vastaavan tehtävän, minkä sitten Ani antaakaan mulle. Muistakaa tykätä videosta, subatkaa kanava ja kommentoikaa tonne alle, jos teillä on ollut jotain vastaavia kokemuksia. Kyllä. Hei täältä Hollywoodin kauniista avarasta luonnosta.